Minulla oli kuule ihan hyvä ilta siellä tuuli tässä. Sanarukouksessa. Joo, siellä on tullut semmoinen pappi, joka on ollut katutyössäkin. Aika jännä se, kun semmoinen uskonnollinen. Siellä ei ole yhtään sidottu tunne. Joo, Asko sen kanssa jutteli pitempään, oli siellä naisen poistuu kolmassa. Se oli oikein avoin. Ja sitten se Helja Markkula, sehän sitten on siinä hyvin profetallinen, on aikaisemmin tehnyt tämän, tiedätkö tämän Petri Kaulasen sen papin. Sellainen Petri Kaulasen, se on paljon tässä eksodustyössä. Muuten piti tuon Enskan hautajaiset silloin. Hän olisi joka niin, rahtauksenterilaisessa kirkossa. Se on paljon tässä eksodustyössä. Niillä meni hirveän hyvin yksin se aikoinaan se profetia ja kielten selitys. Nehän profetoi Askulle, että on katsottu ja aloittanut Petri Kaulasen se Helmi. Hieno huomata, että siellä luterilaisella puolella on niitä. Niin kuin jostain syystä ne on edelleen siellä. Et siellä oli hyvä avoin tunnelma, ettei ole yhtään sidottu. No. Se on alkanut jo aikaa sitten. Onko? On. Asko, minä olisi kiva, jos kerrot. Että mitään salaisuuksia, valtion salaisuuksia. Ei mitään valtion salaisuuksia. Oho. Kyllä se on. Kokoukseen. Herra on meidän kanssa tänä kiltana ja hän jouduttaa meitä eteenpäin. Hän on hyvä. Hän on hyvät suunnitelmat meitä kaikkia kohtaan. Eikö se totta? On. Herra on hyviä suunnitelmia meille kaikki. Aamen. Aamen. Hyvä. Joo, kirkollaan tänään on hyvä. Sitten päästään ylistämään Herraa. Kiitos Jeesus, siunasta. Meillä on kokouksen ja näitä ihmisiä tänne. Tänne vielä mahtuu tänne. Muutama penkki on vielä vapaana tuossa. Kiitos Jeesus siitä, Herra. Kiitetään terveydestä jokaisen kohdalla. Kiitetään myöskin, että Herra on todella parantaa ja edelleen. Kiitetään, että Herra silmään Herra kaikkia ja vahvistaa virkoita meitä. Ja anna ilo ja rauha mennä sydämiin, Herra. Ja kiitetään Herra rakkaudesta, että Herra saat meidän rakkauden köysille vetänyt puolesi. Ollaan saatu ottaa pelastus vastaan ja kiitetään tällaisen matkalla. Olemme kiitollisia siitä, että Herra sun tulemisen, tuleminen on lähelle, Herra. Me odotetaan sitä, Herra, koko sydämellä, että Herra, tempaat meidät yläilmoihin sinua vastaan. Se on lähempänä kuin meidät ymmärretään, mutta kiitetään siitä, että vielä saadaan voittaa sinua ja vielä saadaan rukoillaan sairaiden puolesta, Herra, julistaa Herran kirkkautta kaikessa Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Aamen. Kiitos Herra. Suuret ja ihmeelliset ovat sinun tekosi. Isä rakas, Herra Jumala kaikki valtias, taivaallinen isämme, vanhuskaat ja totiset ovat sinun tiesi sinä. Itse olet kansan ja kansakuntien kuningas. Kuka ei pelkäisi, kuka ei ylistäisi sinun pyhää vanhurskasta nimeäsi, sillä sinä yksin olet pyhä. Kaikki kansat tulevat ja kumartavat sinua. Kyllä, sillä sinun vanhurskaat tuomiosivat tulleet julki. Kiitos Herra, tuomio alkaa Jumalan seurakunnasta, mutta me kiitetään siitä, että Päivi Räsänen sai voiton. Voiton, kiitos Herra, Päivi Maria Räsänen sai voiton Jeesuksen nimessä. Ja kiitos Herra, että hovi hylkäsi ne kaikki syytteet perättöminä, mitä ne olivatkin. Ja me kiitetään Herra, että Suomessa oikeuslaitoksessa tapahtui tällainen erävoitto, sanotaan tämmöinen hyvä erävoitto, me kiitetään siitä, Herra rakas, että annoit hänelle Esterin rohkeuden seistä Jumalan sanan perustalta, hän ei vetäytynyt eikä perääntynyt, ja me kiitetään siitä, että suomalaisille kristitylle tuli niin kuin Esterin kirjassa onni, ilo, riemu ja kunnia, niin kiitos Herra, että saamme iloita siitä, että meillä on sananvapaus, uskonvapaus ja vapaus julistaa Jumalan sanasta, niin ettei ole siellä niin kuin edes takaraivossa jotain pelkoa, että tästä tulee nyt joku kova rangaistus. Me kiitetään siitä, että nyt on seurakunnan aika ja me saamme kohtaa rohkeasti päämme. Ja me kiitetään siitä, että sinä siunaat ja laajennat Herra meidän alueemme. Ja me
kiitetään siitä, että annat meille muillekin tällaista rohkeutta seistä oikeiden asioiden puolesta. Kiitos Herra, te tulette tuntemaan totuuden ja totuus on tekevä teidät vapaaksi. Niin kiitos Herra siitä, että sinä olet tehnyt meidät vapaaksi, eikä Jumalan sanalle kahdettuaan leviää Suomessa. Kiitos Herra siitä Jeesuksen nimessä. Ja kiitos Herra, että sekin tuli nyt julki, että avioliitto on Jumalan asettama miehen ja naisen liitto Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja me kiitetään siitä. Aamen. Halleluja. Halleluja. Thank you.
Olipa ihana tota. Ylistys ja kiva, kun tekit tää sitten paikka. Se on oikein mahtava. Se on hyvä, kun tulee välillä vähän eri tota. Eri nuoria. Erilaisia nuoria. Eri nuoria. Niin. Hyvä. Aamen. Kiitos Herra siitä. Kiitos taivaallinen Isä, että meillä on etuoikeus, että me olemme Pyhän Hengen temppeliä. Kiitos Herra, että kiitetty olkoon Herran kirkkaus siinä, kussa se on, niin kiitetty olkoon Herran kirkkaus. Ja kiitos, että me emme ole kuin Mooses, joka piti peittää kasvonsa, vaan me saamme katsoa peittämättömin kasvoin, Herra kallis, ja muuttua kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Niin kiitos Herra, että lopun ajan seurakunta on niin kuin Ester. Ester valittu tätä aikaa varten. Ja kiitos Herra, että muutat meitä kirkkaudesta kirkkauteen. Kiitos Herra siitä, Herra kallis, että saamme olla lujia ehdottomia uskossa. Ja kiitos Herra, että se voiteluöljy, mikä niillä viisailla neitsyillä on, niin kaikki oli uudesti syntyneet. Mutta kiitos Herra, että viisailla neitsyillä oli öljyä lampussa, niin kiitos Jeesus siitä, että saamme koota pian Herraa vastaan yläilmoihin, saamme valmistautua, Jeesus rakas, sinun pikaiseen paluuseesi. Kiitos Jeesus siitä. Kiitos Herra, että saamme valmistautua sinun pikaiseen paluuseesi. Herra rakas, kiitos, että me emme murehdi niin kuin ne, joilla ei toivoa ole, vaan itse Herran tuleva alas taivaasta, käskuhuudon ylienkelin äänen ja suuren pasunan kuuluessa. Ja Kristuksessa kuolleet nousevat ylös ensin, sitten meidät, jotka olemme vielä täällä, jotka olemme jääneet tänne Herran tulemukseen, kermataan pilvissä yhdessä heidän kanssaan, pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin, ja niin saamme aina olla Herran kanssa. Se ei nyt sanasta sanaa mennyt, mutta ajatus on juuri oikea, niin me kiitetään siitä, että meidät kermataan pilvissä, Herra kallis, Herra vastaan yläilmoihin, niin kuin Eenok, joka vaelsi Herran seurassa ja häntä ei enää ollut, tai Herran yhteydessä. Ja sitten häntä ei enää ollut, tai Elia, joka otettiin tulivaululla tuulis päässä taivaaseen. Kiitos Herra, että tästä on jo ennakkotapauksia. Kiitos Herra, että niin Galilean miehet, mitä seisotte siinä katselemassa taivaalle? Tämä sama Jeesus, joka otettiin teiltä pilvissä taivaaseen, on tuleva samalla tavalla takaisin, kun näet hänet taivaaseen menevän. Niin kiitos Herra, että saamme koottaa rohkeasti päämme, sillä meidän lunastuksemme on lähellä. Kaikki kanssa sanokoon aamen. Aamen. Siellä on yksi kuningatar Ester myöskin. Niin täältä näin Jumalan sanasta. No meillä on nyt paljon kiitosaiheita. Ensinnäkin meillä on kiitosaihe tästä Päivi Räsäsen asiasta. Varmaan kaikki ollaan kiitollisia siitä, että se hovissa ilmoitettiin kaikkien tuomarien yhteisellä päätöksellä, että hänen kohdistuneet syytökset ovat perättömiä. Kyllä siis. Tietysti hänen yllään on se Herran voitelu ja ilo, mutta totta kai se vapautui vielä, kun tuollainen paineistus on. Mutta kiitän Herran, että hän ei tehnyt kompromissia, koska hänelle hän ehdotettiin se, että hän voisi vetää ne pois julkisuudesta, niin kuin vetäytyä kaikesta, mitä hän on kirjoittanut. Mutta kun hänen puolisonsa periaatteellinen kysymys on tämä, että avioliitto on miehen ja naisen välinen liitto, niin kuin Raamatussa on kirjoitettu, niin jos siinä vetäytyy, niin silloin se antaa kuvan, että se hän vetäytyy silloin koko kristikunnan puolesta. Ja myöskin, jos hän ei ole saanut voittoa, niin meidän sananvapaus on huomattavasti kaventunut uskonvapaus siinä mielessä, että tämähän on valtava ennakkotapaus kaikille, jotka myös koko Euroopassa luotetaan, että tämä valtakunnan veljemme syyttäjä, valtakunnan syyttäjä jatkaa enää korkeampaa oikeuteen, kun siitä tuli kolmen tuomarin yksimielinen päätös. Siitä kiitämme Herraa, että meillä on näin hyvä. Hyvin oikeuslaitos toimi tässä tilanteessa. Kiitos Herralle, koska se olisi tullut aikamoisia, tämä on hyvä ennakkotapaus. Kiitos Herralle, että hänen taistelunsa ei ollut turha ja vahvista meitäkin niissä asioissa, jotka omassa tunnossamme koemme Jumalan edessä oikeaksi. Niin sellaisissa asioissa, niin kiitos Herra, me emme peräänny, emmekä tee kompromisseja, niin se rohkeus kasvaa ja voima kasvaa. Kiitos Herra siitä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Isä tästä. Kiitos Herra, nyt on todella seurakunnan aika ja kiitetään Herra rakas, että se voiteluöljy saa olla puhdasta siellä meidän lampuissamme, että me emme maailman kanssa tee kompromisseja, halleluja, koska se kärpänen saa sen voiteen haisemaan, niin me kiitetään siitä, että emme tee kompromisseja Jeesuksen nimessä. No niin, mun piti ottaa tästä tämän asiaan liittyen, niin uskohan alkaa siinä juuri mistä mainitsinkin, missä Jumalan tahto ymmärretään ja tunnetaan. Mun pitää vielä sanoa toinen hyvä uutinen, mä voin sanoa.
Kristian varmaan tietääkin, jos olet CBN:ää katsonut. 290 000 on marssinut siellä Washingtonissa Israelin puolesta juutalaisia ja kristittyjä myöskin, mutta valtava määrä. 290 000 ja Ranskassa 200 000 Israelin puolesta. Etelä-Afrikassa kapkaupungissa oli niin voimakas tämä islamistien vasta- tai palestiinalaiset myönteisten vastajoukkaiset, että nämä Israelin myönteiset ei pystynyt edes marssimaan, mutta hienoa nähdä, että noin valtava, siis arviolta 290 000, se on ihan käsittämätön, voi olla, että niitä oli 300 000, kuka se on pystynyt laskemaan, mutta se on valtava, ja Ranskassa myös, että näin, tämä on todella hienoa, että Ranskassa on niitä kidnappattu, ja myöskin ranskalaisia siellä Gazan alueella, niin he lähti siinä sitten, mutta me kiitetään siitä juuri tästä, että usko alkaa siinä, missä Jumalan tahto ymmärretään ja tunnetaan, ja nämä on juuri ne, ei kaksi asiaa siinä, kaksi esimerkkiasiaa. Jumalan sanan tunteminen, siis Päivihän seisoi Jumalan sanan tuntemisen vuoksi ehdottomana, ja sitten myöskin kristityt tietää, että meidän tehtävä on siunata Israelia. Mutta nyt kun ajatellaan tätä viisautta ja menestystä, niin ensimmäinen kuningasten kirja luku 3:9, niin tässähän Salomo anoi viisautta ja sen mukana kaiken. Jakeesta 9, anna sen tähden palvelijallesi kuulijainen sydän tuomitakseni sinun kansasi ja erottaakseni hyvän pahasta. Sillä kuka voi muuten tätä suurta kansaa tuomita? Herralle oli otollista, että Salomo tätä anoi. Ja Jumala sanoi hänelle, koska sinä anoit tätä, etkä anonut itsellesi pitkää ikää, et rikkautta, et vihamiestesi henkeä, vaan anoit itsellesi ymmärrystä kuullaksesi, mikä oikein on. Niin katso, minä teen niin kuin sanot. Katso, minä annan sinulle viisan ja ymmärtäväisen sydämen, niin ettei sinun vertaistasi ole ollut ennen sinua eikä sinun jälkeesi. Ja sen lisäksi minä annan sinulle kaiken, mitä et anonutkaan. Sekä rikkautta että kunnia, niin ettei koko elinaikanasi ole kuningasten joukossa oleva sinun vertaistasi. Jos sinä vaellat minun teitäni, noudattaa minun säädökseni ja käskyäni, niin kuin sinun isäsi Daavid vaelsi, niin minä suon sinulle pitkän iän. No Salomohan toteutti tässä tätä Raamatun kehotusta, mutta Jeesus puki sanoiksi näin, että etsi ensin taivasten valtakuntaa ja hänen vanhurskasta tahtoa, niin kaikki muukin annetaan sen ohessa. Salomon tuomiothan oli aivan ihmeelliset ja hänen aikanaan Israelissa oli rauha ja valtava siunaus, että hopeakin kerättiin vaan kasoihin ja tällä tavalla. Valitettavasti sitten siinä kävi niin, että Salomo avioitui näiden vierasuskoisten kanssa ja sitten se meni sekavaksi se hänen toimintansa, hengellinen toimintansa, hänelle tuli hengellinen hämmennys, eikä hän valtanut enää ehällä sydämellä niin kuin Daavid. Ja sitten myöskin siinä, tämäkin on tämmöinen asia, tämä vauraus, kun se on, joku viisaampi sanoi näin, että se on lihan voitelu tämä vauraus. Ja sitten, jos ihmiselle ei ole luonteen karakteria, varmaan me ollaan kaikki kuultu lottovoitteista, jotka voittaa, ja sitten vielä kahden viikon päästä ei ole mitään, koko elämä on sekaseutunut avioeroja, ja kaikki pyörii heidän kimpussaan, haluaa saada rahaa. Jos tulee tämmöinen äkki rikastuminen, ja ihmiselle ei ole, sillä ei ole kasvanut se vähitellen se kapasiteetti, niin kuin sellainen, joka on tehnyt työtä sen eteen, ja vähitellen on kasvanut siinä kyvyssä hallita, niin kuin Jeesuskin antoi ne talentit, niin yksi talenttia, kaksi talenttia, viisi talenttia tänne, niin kullekin hänen kykyjensä mukaan, silloin kun se kasvaa se kapasiteetti, ja mä uskon, että sama on myöskin voitelun suhteen. Mä mainitsen tästä tämän, mä oon sanonut aikaisemminkin tämän esimerkin, tämä pastori Rofiuvar Prampu, hän sai valtavan voitelun jo sille, että ihmiset kaatu, se oli joku metodistikirkko vielä, ihan nuorena, mutta sitten Herra otti sen niin kuin häneltä pois sillä tavalla, että se ei toiminut, ja Herra sanoi, että sä et pysty hallitsemaan tätä vielä, koska se on niin kuin valtava ase semmoisen, joka ei ole vielä hengellisesti sillä tavalla kypsä. Että kun me halutaan kaksinkertaista voitelua, niin kuin Elisa halusi, niin sun ihmisellä tulee olla myöskin, että me kasvetaan siinä, että meillä on niin kuin vakaa vaellus Herrassa ja talousasioissa varsinkin, koska Raamattu sanoo näin, että joka vähemmässä on uskollinen, tämä on Luukas 16:10, joka vähimmässä on uskollinen, on paljossakin uskollinen, joka vähimmässä on väärä, on paljossakin väärä. Eli Herra haluaa meitä kasvattaa tässä, että me voidaan olla vähimmässä uskollisia. Ja mihin mä äsken viittasin, esimerkiksi Luukas 19:17, Herra sanoi hänelle, oikein hyvä palvelija, että vähässä olit uskollinen, sinulla pitää valta olla 10 kaupungin päälle. Eli meidän tulee tässä elämässä olla uskollisia. Ensimmäinen korintolaiskirja luku 4:2.
mutta ainoastaan se huonehaltijan seasta etsitään, tämä on nyt kyllä Biblia käännös sitä vanhanaikainen, mutta ainoastaan se huonehaltijan seasta etsitään, että joku uskolliseksi löydettäisiin. Ja tämä talousalue on yksi testi siinä, että me ollaan vähimmässä uskollisia väärässä maamunassa, niin Herra voi uskoa meille todellisia aarteita. Että kun puhutaan menestyksestä, niin ne, joilla on Herran viisaus, niin ne määrittää sen sille, että menestys on menestystä Jumalan suhteessa, ihmissuhteissa, mielen alueella. Ja me ollaan siunauksena, että meidän mieli on Jumalan sanan mukainen. Ihmissuhteet on siunattu ja niin kuin Raamattu sanoi, että jos ei omasta perhekunnasta pidä huolta, niin kuinka voisit Jumalan seurakunnasta? Okei. Eli näissä on tällaiset kysymykset. Sitten myöskin terveys. Kaikki nämä asiat, moninaiset asiat. Ja viimeisenä tulee, se on kaikista vähäisin, on sitten nämä talousasiat. Mutta tietysti sitä tarvitaan, tätä taloutta maan päällä. Mutta maailmassa on pahoja ihmisiä, jotka on rahanahneita. Ja Raamattu puhuu suoraan esimerkiksi fariseuksista, että ne juoni Jeesuksen kuoleman. Se on aivan selkeä. Muuten mihin mä viittasin tähän, niin tämä oli kolmas Joneksen kirja, jakeesta yksi. Siinä onkin vain yksi luku, niin kolmas Joneksen kirja jää yksi. Rakkaani, toivotan sinulle, että kaikessa menestyt ja pysyt terveellä niin kuin sielusikin menestyy. Eli se tarkoittaa todella tässä, että tämä menestys on Jumalan suhteessa ja mielen alueella ihmissuhteessa ja kutsussa myöskin. Jumalan kutsussa menestymisestä. Ja terveydessä, ja sitten viimeisenä, se on vähäisin asia, nämä talousasiat, mutta tietysti laskut tulee saada maksettua. Mutta sitten mä viittaan tämmöiseen, musta oli erittäin hyvä, mä kuulin tämmöiseen, kun Jonathan Selmanin, hän oli saanut Herralta nämä, ja musta oli hyvä esimerkki niin kuin ihmisluonnosta, ja tämä liittyy nyt vielä lopuksi tähän talousasiaan. Tämä on erittäin mielenkiintoinen, että miten ihmiset voidaan jakaa. Juuri tässä, kun mainitsin näistä pahoista ihmisistä, niin kuin fariseukset. Siellä sanotaan suoraan Raamatusta, olivat rahanahneita, plus että he tietoisesti juoni Jeesuksen kuolema. Se oli heiltä aivan tietoinen. Ja myöskin he olivat Herodekselta ostanut nämä paikat, joilla halusivat ihmisten kunnia. Mutta sitten ajatellaan Juudasta. Niin Juudas oli kyllä sitten esimerkki itsekkäästä ihmisestä, mutta hän ei ehkä ajatellut, kun hän oli varas, hän oli talouskukkaron huolen. Pitäjä, ja hän otti sieltä itsellensä. Ajatelkaa tässä, punnittiin, ja Jeesushan otti hänet lähipiiriin tietäen, minkälainen luonne hänellä on. Hän ajatteli, että okei, tästä saadaan, Jeesuksesta voi tulla vielä Israelin kuningas. Ja sitten hän pettyi hirveästi niissä odotuksissaan. Ja ehkä hän halusi palauttaa sen, mitä sieltä kukkarasta oli viety, me ei tiedetä. Mutta hän myi tosiaan Jeesuksen 30 koperahasta. Milloin hän teki sen päätöksen? Se oli musta jännä. Siinä vaiheessa saatana meni häneen, kun siinä oli se ehtoollistilanne, mutta sitä ennen tämä Maria, eri evankeliumissa kaikissa ei mainita hänen nimeänsä, mutta hän vuorotti tämän nardusöljyn, mikä oli miehen vuoden palkka. Niin Juudas loukkaantui ja kaikki opetuslapset loukkaantui. Tämmöinen tuhlaus. Eli se oli tämän naisen äärimmäinen palvonta, mutta niille, joiden sydän ei ollut ihan oikea Herran edessä näissä asioissa, he kokivat, että se oli tuhlausta. Aivan. Ja kuitenkin se oli tämmöinen hoitolöly. Nyt mä vielä sanon tähän loppuun, mä otan asku tämän ajatuksen loppuun vaan. Niin tämmöinen itsekäs ihminen, tästä on hyvä esimerkki vielä. Se tulee tämmöisessä painetilanteessa esiin. Eli Juudaskin oli jopa Jeesuksen liittolainen, kunnes hän petty niissä odotuksissaan. Ja ajatelkaa, tämä on tosi tarina. Neuvostoliittoaikana KGB lupasi, tämä on pastorin oma todistus, lupasi, onkohan Keijo muuten tästä alun perin sanonut, joka tapauksessa, niin lupas, että jos kiellät Jeesuksen nimen, niin saat television ja oman huoneiston siellä. Ja kuule, joku uskova kielsi Jeesuksen ja hänen elänsä meni aivan sekaisin ja toinen kieltäytyi kieltämästä Jeesusta ja hänen elämänsä oli siunattua. Mutta tämä, joka rahan tähden tai omasta näin, kielsi Jeesuksen, niin hänen pojastaan tuli narkomaani ja koko elämä meni täysin sekaisin. Eli tämä on osoitus itsekyydestä. Ja nyt jos ajatellaan vielä lopuksi tämä Hamasin, niin mä katsoin haastattelun näistä, kun Shin Bet haastatteli näitä joitakin terroristeja, niin tässä tapauksessa siellä on korkeammalla tasolla selkeästi niitä pahoja ihmisiä ja hyvin itsekkäitä ihmisiä.
Mutta sitten on sille, että mä en ollut varma, onko nämä pelkästään itsekkäitä vai oliko nämä myöskin naivin typeriä. Koska heille oli luvattu, että kun he kidnappaa juutalaisia, niin he saa oman asunnon ja sitten he saa $10,000 rahaa. Ja sitten he jäikin kuule kiinni siitä. Ja elikkä ihminen, tämä raha on yksi sellainen, millä perkele jujuttaa ihmisiä, jotka on tietämättömiä tai lapsellisia. Ja pahat ihmiset käyttää tällaisia ihmisiä hyväkseen. Niin kuin Jeesuksen ristinnaulitsemistilanteessa se kansanjoukko laitettiin huutamaan. Kauheita asioita, tulkoon hänen verensä minun päälle, otetaan Barabbas. Mutta nämä pahat ihmiset oli juoninut ja he käytti myös Juudasta tässä. Niin me kiitetään siitä, että uskovilla on toisenlainen, meillä on ihan toisenlainen luonto. Meillä on Jeesuksen luonto ja meillä on Jeesuksen luonteen karakterit, jotka kasvaa Jumalan sanassa. Meillä on kyky auttaa, mutta myös erottaa, että kaikkiin asioihin ei tarvitse mennä mukaan. Kiitos Herra siitä, että annat meille, niin kuin Saulukin rukoili, niin viisaan ja ymmärtäväisen sydämen tuomitaksemme asioita oikein, että olemme hyviä huoneenhaltijoita ainoastaan Jumalan hengen tähden. Ja kiitos Herra, Jumalan sana opettaa meitä. Paavolikin opettaa valtavan hyvin, niin kiitos Jeesus siitä. Jeesuksen Kristuksen nimessä sä opetat meille ja annat meille viisauden ja ilmestyksen hengen ja viisauden käyttää tietoa oikein. Herra kallis, kiitos Herra siitä, että saamme tässä yhdessä siunata Askun kanssa, että rakkaani toivotamme teille ja meille kaikille, että me menestymme ja meidän sielummekin menestyy. Kiitos Herra tästä sielun menestyksestä ja menestyksestä Jumala-suhteessa. Kiitos Herra siitä. Aamen. Halleluja. Kiitos teille. Halleluja. Tämä oli ihana, kun te jaksoitte kuunnella. Tämä oli musta niin. Joo. Ne, jotka haluaa tai teillä on mahdollisuus kylvää, niin ne menee evankeliumin työhön. Täällä on muuten näitä. Jos teillä on mahdollisuus kylvää, niin saamme taas evankeliumia eteenpäin. Eteenpäin, rakkaat Jeesuksesta. Täältä näin. Joo. Herran siunausta, rakas veli. Kiitos Herralle. Halleluja. Aamen. Kiitos, rakas veli. Aamen. Halleluja. Kiitos Herralle. Aamen ja sinulle. Aamen. Sieltä tulee. Herran. Kiitos Herralle. Ja nyt siunataan. Kiitos Isä rakas. Kiitos Jumalan henki. Kiitos Herra. Kiitos Herra, että saa olla niin kuin ne 5 leipää ja 2 kalaa. Herra, kun ne annetaan Jeesuksen käsiin. Jeesus on tämä ylimmäinen pappi, kun hän siunaa ne ja ne jaetaan eteenpäin. Niin kiitos Herra, että monet saa pelastua ja saa siunauksen. Ja kiitos Herra, että tämä on taivaan valuuttaa, koska ne käytetään sielujen voittamiseen. Ja Herra, evankeliumin julistamiseen ja Jumalan sanan julistukseen. Kiitos Herra siitä, että sinä muutat tämän taivaan valuutaksi, Herra, jolla evankeliumi menee eteenpäin. Aamen. Jeesuksen nimessä. Halleluja. Joo, kiitetään Herraa kaikesta hyvästä ja meillä on ehtoviin kuitenkin ja sitten täytyy ilmoittaa, että ilmoitus asia vielä, että hän kyllä puhuu niitä asiasta paljon, se on vaihe, mutta täytyy muistuttaa myöskin ne katsomaan, että me toimitaan aika paljon autokastoilla liikenteessä, meidän vielä sanomaan sinne ja sitten meillä on toinen projekti vielä, ne on Tako porukkaille joka päivä. Tehdään tuohon semmoista taloa, tuohon semmoista myyntiin varten. Saadaan valmiiksi varmasti keväällä ja sitten saataisiin evankeliumin työhön saada rahaa. Et sitä tässä ollaan tekemässä. Mutta siitä huolimatta nyt on kuitenkin tilanne semmoinen, että siellä on yli 600 bensalasku odottamassa ja toivoisin, että siellä katsomassa myöskin on siinä, niin kuin ymmärtää sen asian, että kaikki tykkää hirveästi, kun me voitetaan sieluja. Siellä on 100 tykkäystä heti, kun me ollaan voitettu sieluja.
Mutta olisi tärkeää muistaa myöskin se, että se ei voi toimia sillä tavalla, että me lähdetään jalkaisin tuonne jonnekin vaikka tuonne Myyrmäkeen täältä, en mä sano vaan. Me tarvitaan kuitenkin polttoainetta ja tarvitaan myöskin kaikki, esimerkiksi alkoholporukka tarvii polttoainetta tulee töihin tänne. Sellaisia asioita tässä on, että täytyy muistuttaa kuitenkin. Täällä aina ihmisiä sanoo, että kun Herra pitää huolia, niin se pitääkin. Tähän päivään myös pidämme huolia. Ja tulee pitämäänkin varmasti, mutta se, että Herra tarvitsee kuitenkin ihmisiä kaikessa. Näin. Tarvitaan toisiaan kuitenkin kaikessa. Se ei voi muuten toimia, että tämä haluaisi sanoa. Aamen. Joo, mutta nyt me olemme ehtoollinen ja on ihanaa saada nauttia ehtoollista tänä iltana ja muistaa taas, että Jeesus on todellakin sovittanut meidän syyn, mitä hän on myöskin kantanut meidän sairaalle, niin kuin Raamattu ilmoittaa meille. Ja mä sain eilen tuolla luterilaisessa kirkossa vähän puhua uskosta ja katukalastuksesta ja oli ihan hieno tilaisuus, mutta on aika yllättävää. Mä olen vähän ollut luterilaista kirkkoa vastaan, koska siellä ollaan menty monessa asiassa aika pitkälle väärään suuntaan. Mutta täytyy sanoa, että se oli semmoinen ehkä 50-vuotias pappi, uusi pappi ja luterilainen kanssa pitkään ja se oli kyllä ihan hengessä. Siis hän oli ihan pyhässä hengessä. Aamen. Että se oli niin kuin musta ihana, että varmasti siellä voi olla aika kuinka paljon, mutta mä olen vähän käynyt tuossa kirkossa kuitenkin, luterilaisessa kirkossa, että mutta käydään aina puhumassa siellä, ne pyytää meitä sinne puhumaan ja sitten me saatiin Elina olla siellä ja kertoo niin kuin vähän tuosta, kun mä puhun aina sitä katukalastuksesta ja sitten myöskin sitten tuosta uskosta, että miten me laitetaan se usko toimimaan, niin Elina puhuu siitä ja se oli mielenkiintoinen, kun se nainen sanoi, että hänkin on toiminut tuollaisia baareihin kertomaan tämä pappi. Hän on mennyt baareihin kertomaan nuorille ja kaiken ikäisille Jeesuksesta. Ja sitten myöskin kun hän kävelee käy lenkillä, niin hän saa kertoa siellä myöskin ihmisille Jeesuksen rakkaudesta. Musta oli aika ihana, ihana asia. Kiitos Herralle. Herra, että sinulla. Luetaan Herrat Markus 14 tuttu kohta ja 22 eteenpäin. Ja Herra syödessä Jeesutti leivän, siunasi, nousi ja antoi heille ja sanoi, ottakaa tämä minun ruumiini. Hän otti maljan, kiitti ja antoi heille ja kaikki olivat siitä. Ja hän sanoi heille, tämä on minun verini, liiton veri, joka vuodattaa monen edestä, eli meidän kaikkien edestä, koko maailman edestä. Hän on mennyt Jeesus on meidän Herra ja hän on sovittanut meidät ja hän on myöskin kantanut todellakin johti päälle meidän sairauteen ja kantaminen tautiin. Joskus se vähän viipyy aina etusilmä räpäksi, mutta se tulee, jos me uskossa pidetään kiinni lupauksista, mitä Jumalan sana on ilmoitettu, me tiedetään koko Uusi testamentti, myöskin Vanhan testamentin puolella parantamisesta jakeita, mutta sitten uudesta, kun me ollaan uudelleen lapsia, niin kun me katsotaan, miten Jeesus kulki ja paransi kaikki perkeille, vaikka joutuneet. Koska vihollinen on se, mikä tuo niitä sairauksia meidän ruumiiseen. Ja Jeesuksen kautta taas sitten ne lähtee ulos meidän ruumista. Kiitos Herra siitä, Herra. Me saadaan uskoa siihen, että myöskin tämä iltana ja Herra kaikkialla, missä ihmisiä on, niin saadaan rukoilla ja puolesta. Ja siunata heitä ja saadaan myös julistaa teitä. Kiitos siunata tämän leipä, Jeesuksen ruumissa. Kiitetään Herra todellakin. Jeesuksen haavojen kautta, kun on parannettu Herra, niin kiitetään siitä sanasta, Jumalan sanasta, kiitetään Herra siitä. En mä saadaan tarrautua siihen kiinni oikein Herra, siihen lupauksiin Herra, ja julistaa sitä itselleni alasuuden terveyttä Jeesuksen nimessä. Aamen. Kiitos. Joudutaan myöskin viini, Jeesuksen veli, ja kiitetään, että veli on vuotanut, voitetaan verkkiin, ilman sitä veren vuodatusta, meillä ei ole mitään mahdollisuuksia, mutta Herra, ihmeellinen suunnitelma on Jumalalla ollut, että hän on niin asian alusta loppuun, Herra, kaikki tuli tapahtumaan siellä Golgatan keskimäristille, me kiitetään siitä, että Herra,
Että me voidaan mitään lisätä eikä mitään ottaa siitä pois, mitä Raamattu on ilmoitettu, ja kiitetään siitä tästä sovituksesta kaikkien kohdalla. Aamen. Jeesuksen Kristuksen pyhä ruumi, sinun edestäsi muurettu risti ja täydeksi Jeesuksen. Jeesuksen Kristuksen pyhä ruumi, sinun edestäsi muurettu rakastettu täydeksi terveeksi. Jeesuksen Kristuksen pyhä ruumi, sinun edestäsi muurettu raita täydeksi terveeksi. Jeesuksen Kristuksen pyhä ruumi, sinun edestäsi muurettu tuula täydeksi terveeksi. Jeesuksen nimessä. Jeesuksen Kristuksen pyhä ruumi, sinun edestäsi muurettu usko. Täydeksi terveeksi. Shemishua. Jeesuksen Kristuksen Ressimässä sitten. Okei, okay, asemme. No niin, hyvä. Aamen, hyvä. Siinä. Koko. No nyt lähtee. Aamen, hyvä. Tervehdys, Järven. Tuossa oli montakin asiaa. Mietin, että täällä on sellainen tapa, täällä armovirrassa pääsee joka sanomaan. Ja oli Rodney Howard ja kaatimiset mielessä, ja sitten oli Israelista jotain. Sitten oli sellainen sanapaikka mieleen, kun oliko se Jesaja 60, kun sanotaan, että nouse, ole kirkas. Joo. Sillä sinun valkeutesi tulee. Ja Herran kunnia koittaa sinun ylitsesi. Mm-hmm. Sillä katso, pimeys peittää maa. Joo. Ja synkeys kansa. Mutta sinun ylitsesi koittaa Herra. Joo. Halleluja. Ja katso. Kiitos. Sinun ylläsi näkyy hänen kunniansa. Mm. Aamen. Aamen. Totisesti. Aamen. Tule Herra Jeesus. Nouse. Aamen. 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 Aamen.
Hyvää iltaa. Iltaa. Sipoonkorpeen kaikkialle. Mulla tuli tässä joku viikko sitten, niin tuli samarialaisen vertaus. Ja onhan mä nyt lapsesta saakka tätä tarinaa kuullut. Ja ajatellut, että ryö kaikkia, ketä on kohdeltu kaltoin, niin niitä pitäisi auttaa. Mutta se on myös uudella tavalla sitten avautunut, koska me kävellään monesti kaikenlaisissa tilanteissa olevien ihmisten ohi, kristityt myös. Mm. Että, koska meillä on keskittyminen aina johonkin, meillä on koko ajan paljon ajatuksia päivän mittaan. Niin, ja tietenkin ei tarvitse itseänsä väsyttää auttamalla toisia, koska kyllä me ollaan itsekin arvokkaita. Mutta silti tuossa noin viikko sitten se avautui mulle taas kerran. Mä oon nyt itse ollut ihan palkkatyössä vähän semmoisessa niin kuin henkilökohtaisena avustajana. Niin mä oon sitten yhtäkkiä huomannut, että vaikka mä saan siitä palkkaa, niin mä oon mahdollisesti kuitenkin myös Jumalan sellaisena, no, jonkinlaisena välikätenä siinä, että koska et ei se ole ihan turha se samarialaisen vertaus. Joo, amen. Haluttiin muistuttaa, että kun joku kysyi Jeesukselta, kuka on minun lähimmäiseni, niin sitten hän antoi tämän vertauksen siitä. Mm. Se on vain yksi versio siitä, että jos jollekin käy huonosti ja ryöstetään ja hakataan. Mm. Mutta on monenlaisissa tilanteissa olevia, kehen tämä pätee tämä sama vertaus, että kuka on meidän lähimmäinen. Ja he olivat erittäin kiinnostuneet siitä, että kuka se lähimmäinen on. Vastaukset Jumalan lakeihin ja kaikkeen, niin se on mua vähän puhutellut, että mun pitää ehkä siihen vielä vähän palata. Kiitos. Aamen. Aamen. Joo, Jumalan rauhaa meille kaikille taas. On ihana tänäänkin taas tulla ylistämään Herraa. Aamen. Ja minullakin on terveisiä tuolta Kulosaaren kirkolta. Se on iltapäivällä sellainen pieni monasti. Siellä on aina silloin tällöin laulutuokio. Ja siellä sitten sisari, joka yleensä hoitaa sitä, hänenkin nimessä on Kirsi. Lemposen Kirsi, hän on kanttorina. Mutta nyt ei ollut hän, vaan siellä on edes opiskelija. Ja en osannut olla kysymättä tuolta opiskelijalta, että oletko sinä näitä Helsingin tyttöjä vai mistä päin? Eikö hän on tullut Kanadasta? Ja mä sanon, no sitten terveisiä sitten Kanadasta, ja otin häntä kädestä kiinni, että minä just tulin pari viikkoa sitten sieltä. Aamen. Hän on ollut siellä ja tullut tänne Suomeen sitten opiskelemaan, tai hyvin puhuu kyllä suomea. Yeah. Mutta joka tapauksessa, mutta siinä sanon, että mulla on tuossa tuo hanuri mukana, että jos osaat, niin otetaan yhdessä. Se oli hänelle outo. Mutta me olemme täällä. Mä olen nyt monta kertaa, mitä viime aikana ollaan koottu, ollaan yhdessä täällä, me ollaan laulettu tämä laulu, rauhan laulu meidän ystäville, jotka tällä hetkellä myöskin eivät elä rauhassa, vaan vihollisjoukot joka puolelta hyökkää heidän niskansa, mutta siitä huolimatta meillä on oikeus toivottaa, eikö niin, toivottaa rauhaa heille. Ja haluan, että me yhdessä taas tänä iltana, se meni siinä D-mollissa.
maassa. Ja herässä kohti meillä kerrotaan, että hän asui teltossa. Ja sitten yksi erikoisuus näiden telttojen kanssa oli se, että hänellä oli hän ei lyönyt kovin syvälle näitä telttapaaluja, vaan oli löysässä sen takia, että hän oli valmis taas liikkumaan ja menemään eteenpäin. Jaa, hän ei halunnut jäädä paikalle, vaan hän halusi liikkua eteenpäin. Aamen. Aamen. Mutta siitä huolimatta hän asui muukalaisena siellä lupauksen maassa. Ja haluaisin kääntää meidän ajatuksemme täällä. Tässä on tämä hebrealaiskirjeen 11. luvussa muutamia jakeita, mikä tuli tässä katseeni eteen. Täällä muun muassa sanotaan näin, että 11.9. Uskon kautta hän eli muukalaisena lupauksen maassa, niin kuin vierassa maassa, asuen teltoissa Iisakin ja Jaakobin kanssa, joka olivat saman lupauksen perillisiä. Sillä hän odotti sitä kaupunkia, jolla on perustukset ja jonka rakentaja ja luoja on Jumala. Sillä hän odotti sitä kaupunkia, jolla on perustukset ja jonka rakentaja ja luoja on Jumala. Aamen. Me kun katsomme ilmestyskirjassa, niin siellä meillä kerrotaan, mitä eräänä päivänä tulee tapahtumaan, kun Raamattu kertoo siellä, että hän tekee kokonaan uuden maan. Amen. Kokonaan uuden maan ja uuden taivaan ja uuden Jerusalemin. Wow. Niin, hänellä on varaa tehdä jotain uutta, sellaista, mitä ei koskaan aikaisemmin ole nähty eikä kuultu. Wow. Ja edessä toisessa raamatukohdassa sanotaan, että ei mitä ei silmä ole nähnyt eikä korvalle kuulu, sen hän on valmistanut niitä varten, jotka häntä odottaa. Wow. Ja nythän tässä veljeni toi esille juuri tämän viittaan tähän ajatukseen, Herramme saapuu pian. Jeesus saapuu pian. Ja uudesta, kun me katsomme Raamatusta Jeesuksen sanat, aivan viimeisiä hetkiä, kun hän niin kuin tuo esille se aika, missä me tänä päivänä olemme. Amen. Niin, hän tuo esille sen niin selvästi, niin kirkkana ja profeetallinen sana, se niin kuin lyö meitä vasten sieltä uudestaan ja uudestaan. Ja siinä muun muassa haluan jälleen uudestaan niin kuin
muistuttaa sitä, että hän yksi tästä oli, että hän sanoi, että kun te näette kaiken tämän, mitä me nähdään tänä päivänä, niin sehän on jotain niin ihmeellistä, että mitä tahansa tapahtuu eri puolilla maapalloa, niin se nähdään meidän televisiossa, meidän olohuoneessa tai makuuhuoneessa, missä se televisio nyt on. Niin siellä se näytetään meille. Me nähdään kaikki, mitä tapahtuu eri puolilla. Mä olin tuolla äsken, kun sanoin, niin Kanadassa, niin meillä ensimmäinen tilaisuus oli 8. päivä lokakuuta siellä Toronton saunan seurakunnassa. Mutta edellisenä iltana tai aamuna oikeastaan olimme hotellissa ja siellä oli valtava iso televisio. Ja siellä CNN näytti, mitä tapahtui siellä Israelin maassa. Kuinka murhaajat lähti liikkeelle ja tulivat murhaamaan ihmisiä. Se oli jotain järkyttävää katseltavaa. Ja Jeesus sanoi, että kun te näette tämän, kun te näette maanjäristyksiä, taas meilläkään kovin kaukana, niin ihmisiä jo evakuoidaan Reykjavikissa, Islannissa. Jeesus sanoi, kun te näette tämän, niin mitähän silloin meillä tulee tehdä? Hän sanoi, nostakaa katseen. Ja edes toinen Raamatun käännös sanoi, että rohkaiskaa mielenne. Rohkaiskaa mielenne. No mitä siinä on rohkaistu? No ainakin siinä, että hän haluaa rohkaista meitä evankeliumin työhön. Niin, ennen kaikkea. Se on se kaikkein tärkein asia ihmiselämässä on se evankeliumin työ ja Jumalan sanan levittäminen, viemään sen eteenpäin ihmisille. Ja ehkä meikäläisen sydämen on niin lähellä tämä, koska on omassa elämässä saanut sen konkreettisesti kokeilla. Omassa koetan niin kuin omassa elämässä todellisuudeksi, kun jo aikoinaan 16-vuotiaana nuorukaisen saan armon avata sydämeni Jeesukselle, ottaa hänet vastaan ja niin kuin Raamattu sanoi, että kaikille. Se on ihana, että Jumalan sana on aina totuus. Se sanoi, että kaikille, siis ilman poikkeusta, ei löydy sellaista ihmistä, joka ottaa Jeesuksen vastaan, etteikö Jumala antaisi hänelle voiman, vallan ja oikeuden tulla Jumalan lapsiksi. Niin, se koskee aivan jokaista, onko minkä näköinen tai minkä sorttinen ihminen tahansa. Siinä ei ole mitään merkitystä, vaan kaikille, kaikille, halleluja. Ja täälläkin on julistettu Asko erikoisesti hänen sydämellä on tämä sana, josta Raamattu sanoo, että Jeesuksen aikana, Jeesuksen ympärillä ihmisiä kokoontui. Kaikkinaisia sairaita, rainnasia. Ja Raamattu sanoo, että hän paransi heidät kaikki. Aamen. Amen. Hän paransi heidät kaikki. Aamen. Halleluja. Että tällaisessa elämässä me elämme. Ja minäkin olen saanut tosiaan olla mukana siinä touhussa. Ja sitten pari vuotta sen jälkeen. Oikeastaan siinä ei ollut enää kuin vähän reilu vuosi. 57 saan armon tulla Herran tykö. 58 syksyllä oli Raamattukoulu, Philadelphia seurakunnan Raamattukoulu Helsingissä. Ja siellä meidän sydämeemme laskeutui sellainen laulun pätkä. Täälläkin on sen kertonut siitä ruotsinkielinen sana tai laulu. Mutta se alkaa sanoilla, että Sheila vinnare ugy vilja viiva. Sielujen voittajiksi, Herra, me haluamme tulla. Ljuseti mörkkä, saltti synden sool, valona pimeyteen, suolana synnin haavoihin. Viidöpna brev av frälsarhanden skrivna, avoimia kirjeitä pelastajan käden käsijalalla tehtyä. Jubelva syynär, varvi enfranko, juhla pasunan ääni, missä tahansa me liikummekaan. Amen. Ja tämä on todella saanut soida omassa elämässäni yli. Yli 60 vuotta, 66 vuotta suurin piirtein. Ja Herra ei ole
eräässäkin tilaisuudessa sanoin mun lapsen lapselle, kun siellä isänpäivän aikaa, niin oikeastaan isähän olisi pitänyt olla kotona, mutta kun meillä oli Tikkurilassa katulähetys. Meillä oli katulähetys Tikkurilassa, niin eihän siitä voi olla poissa, vaikka oli isänpäivä. Ja sitten osa lapsenlapsista tuli sitten käymään siellä mun luona kotona ja ne tuli kyllä sitten uudestaan takaisin, mutta joudun niin kuin selostamaan heille, että minkä takia isä ei ollut sitten kotona just sillä hetkellä, vaikka se oli isänpäivä. Niin oli tämä, että isoisä sai kerran sellaisen evankeliumin kutsun omaan elämänsä, joka ei ole peruutettu. Niin, amen. Niin, se minkä Jumala antoi sen kutsun elämälle ja elämään, niin hän ei ole perunut sitä, vaan se on voimassa tänä päivänä. Amen. Ja armosta saamme todella liikkua ja viedä tätä voittosan evankeliumia kaikkialle. Mutta tässä todella kerrotaan meille Abrahamista, hän oli niin ihmeellinen yksilö. Jumala kutsui hänet aikuna pois hyvin tutusta ympäristöstä ja sanoi, että nyt sinulla tulee lähtö sellaiseen outoon paikkaan, mutta se on lupauksen maa. Ja kun hän sitten teki sitä vaellusta siellä, ikäänkin oli jo, hän oli jo, no, 75, kun hän lähti liikkeelle. Oli hänelläkin vaimo ja kaunis sellainen olikin. Erikoisen kaunis. Miten niin erikoisen kaunis? No oli se, kun Raamattu kertoi meille, että ne matkalla tuli nälänhätä siellä 1-2 ja ne päätti, että ne menee Egyptiin. Siellä on ruokaa. Mutta siinä on yksi ongelma. Kun hänellä oli niin kaunis vaimo, että hän tiesi, että kun hän menee sinne Egyptiin, niin siellähän ne egyptiläiset ruhtinaat, niin ne on heti hänen vaimonsa kimpossa. Tai sitten häneltä menee henki. Niin. Niin. Ja vaimo säilytet ja hän saa sitten jäädä henkiin. Niin hän tekee sitten sopimuksen vaimonsa kanssa, että kuulee ei, että kun me nyt mennään sinne Egyptiin, niin tässä on nyt sellainen asia, kuule, että minun on pakko nyt tehdä tällainen asia, että sä ootkin mun sisko nyt. Sä oot mun sisko, sä et oo mun vaimo. Niin sillä tavalla edetään tässä maassa. Ja niinhän se teki sitten, kun tuli sinne, hän sanoi, juu, tää on mun siskoni. Ja heti hän innostui sitten Egyptin hovin siellä, nappasi tämän siskon sitten häneltä ja piti sitä sitten vaimona siellä. Mutta siitä tulikin kirous. Joo. Sitten tuli kirous ja ne huomasikin, että nyt on jotain pielessä, että mikä tässä on, mikä mättää. Joo. Kun niin hirvittävä kirous tuli heidän päällensä. Niin silloin ne otti taas Abrahamin kysyttelyä ja sanoi, että sinäkö tämä olet aiheuttanut meille? Sinäkö tämä olet aiheuttanut? Ja siitä lähti sitten hyörmä ja ne lähti sitten aikanaan pois sieltä. Mutta oli jotain, mikä vaivasi tätä Abrahamia. Ja se oli se, että hänellä ei ollut lasta. Hänellä ei ollut, ja Jumalan lupaukset oli hänelle kuitenkin, että sinulle ja sinun jälkeläisesi annetaan tämä lupauksen maa. Niin. Ai niin, anteeksi. Ei mulla ole mitään jälkeläisiä. Ukko oli tullut 99-vuotiaan. Ei ole jälkeläistä. Miten tässä edetään? Mutta Jumalan lupaukset, ne pysyvät lujana. Hän oli antanut lupauksen ja hän piti sen lupauksen. Hän piti siitä lupauksesta. Ja tuli se päivä, jolloin enkeli toi sitten viesti niille, että ensi vuonna tähän aikaan. Niin täältä kuuluu lasten ininä. Ensi vuonna tähän aikaan. Ja te muistatte, mitä Saara hän naurahti, että voi ei voi olla totta. Niin. Ei voi olla totta. Mitä ne naapurin emännät ja sanoo minulle, kun
Ne nauraa nyt pelulle täältä. Ei tästä ei tule yhtään mitään. Mutta Jumalan lupaukset, ne pysyvät voimassa. Ja se näin kävi, näin tapahtui. Ja sitten, kun siellä haluaisin lukea se, mitä Jumala kertoi Abrahamille aikoinaan, kun hän antoi tämän lupauksen ja alueet, mitkä Abrahamille kuului, ja hänen jälkeläisilleen. Täällä on siellä sanotaan ensimmäinen Mooseksen kirja 15 ja otetaan siitä. Niin me voimme lukea ihan siitä alusta. Nämä on niin väkeviä sanoja, mitkä täällä, nekin on profeetallisia sanoja. Näiden tapausten jälkeen tuli Abrahamille näyssä tämä Herran sana. Älä pelkää, Abraham. Minä olen sinun kilpesi, sinun palkkasi ja on oleva sangen suuri. Mutta Abraham sanoi, oi Herra, Herra, mitä sinä minulle annat? Minä lähden täältä lapsetonna ja omaisuuteni haltijaksi tulee damaskolainen mies Eliisa. Ja Abraham sanoi vielä, sinä et ole antanut minulle jälkeläistä, katso, talossani syntynyt palvelija on minut perivä. Mutta katso, hänelle tuli tämä Herran sana, hän ei ole sinua perivä. Vaan joka lähtee sinun omasta ruumistasi, hän on sinun perivä. Ja hän vie hänet ulos ja sanoi, katso taivaalle ja lue tähdet, jos ne taidat lukea. Amen. Ja hän sanoi hänelle, niin paljon on sinulla oleva jälkeläisiä. Amen. Ja Abraham uskoi Herraan. Ja Herra luki sen hänelle vanhurskaudeksi. Se tähän uskoi Herraan. Ja hän sanoi hänelle, minä olen Herra, joka toi sinut Kaldean Uurista, antaakseni sinulle tämän maan omaksesi. Mutta hän sanoi, oi Herra, Herra, mistä minä tiedän, että saan sen omakseni. Ja hän sanoi hänelle, tuo minulle 3-vuotias hiehu, 3-vuotias vuohi ja 3-vuotias oinas sekä metsäkyyhkynen ja nuori kyyhkynen. Ja hän toi nämä kaikki ja halkasi ne ja asetti puolikkaat vastakkain. Lintuja hän ei kuitenkaan halkaissut. Niin laskeutui petulintuja ruuminen päälle, mutta Abraham karkotti ne pois. Kun aurinko oli laskemaisillaan, valtasi raskas uni Abrahamin ja katso, kauhu ja suuri pimeys valtasi hänet. Ja Herra sanoi Abrahamille, niin tiedät totisesti, että sinun jälkeläisesi tulevat elämään muukalaisina maassa, joka ei ole heidän omansa ja heidät on niitä palvelemaan. Ja ne sortavat heitä 400 vuotta, mutta myös sen kansan, jota he palvelivat, minä tuomitsen. Ja sitten he pääsevät lähtemään mukanaan paljon tavaraa. Yeah. Mutta sinä saat mennä isiesi tykö rauhassa ja sinut haudataan päästyäsi korkean ikään. Amen. Ja neljäs. Tännessä polvessa sinun jälkeläisesi palaavat tänne takaisin, sillä amorilaisten syntivelka ei ole vielä täysi. Ja kun aurinko oli laskenut ja oli tullut pilkko pimeä, näkyi suitseva pätsi ja liekehtivä tuli, joka liikkui uhrikappaleiden välissä. Sinä päivänä Herra teki Abrahamin kanssa liiton sanoen, sinun jälkeläisesi minä annan tämän maan Egyptin maasta aina suureen virtaan, Eufrat-virtaan saakka. Keeniläiset, kenissiläiset,
kanonilaiset, heteettilaiset, persissilaiset, lefalaiset, amerikalaiset, kanarilaiset ja gigalsilaiset ja jebusilaiset. Aamen. Amen. Halleluja. Siinä oli Jumalan lupaus siitä maasta, josta taas käydään joo. taistelua. Jumalan lupaukset on voimassa kaikista taistelusta huolimatta. Joo. Aamen. Hän ei ole vetänyt takaisin omaa liittonsa. Joo. Ja on ihana tietää, että myöskin pelastuksen liitto, mikä on tehnyt meille Golgatalla, se on voimassa myöskin tänä päivänä. Jokainen, joka tahtoo ja antaa elämässä Jeesukselle, niin tänä viimeisinä hetkinä, ennen kuin Jeesus saapuu ja. Omansa noutamaan, niin hän saa maistaa ja kokea, että hänet siirretään spirioiden valtakunnasta Jumalan lasten ihanaan valkoiseen, valoisaan valtakuntaan, jossa päivä vain kirkastuu kirkastumistaan, niin kuin sana sanoo. Tänä päivänä me olemme lähempänä Jeesuksen tuloa kuin koskaan aikaisemmin tämän meidän elämämme historian aikana. Kyllä. Syksy saakoon Herran väkevä voima ja kirkkaus aivan kun virittää meidän sydämemme palvelemaan Herraa kaikella voimalla vallalla, mitä meillä ikinä on. Tuossa jo aikaisemmin tuli ajatus, mutta mä ehkä ensi lauantana tulen puhumaan pikkasen taivasten valtakunnan työstä ja mitä se voi olla parhaimmillaan, jos sanotaan näin. Se on monesti se on aika työlästä. Mm. Ja siinä meillä on Paavalin esimerkki. Hänen elämästään evankeliumin työssä. Se oli työlästä, mutta se oli myöskin menestyksekästä ja hän sai kokea Jumalan väkeviä voimallisia ilmestyksiä ja Jumalan tekoja, jotka vei häntä päivä päivästä eteenpäin. Ja hän sai nähdä, että kannatte tippua sieltä hevosen selästä ja maahan ja kumartua kaikkein suurimman Herran eteen, taivaan ja maan luojan eteen ja antaa elämänsä kokonaan hänen haltuunsa. Rakas taivaani vapahtaja, kiitos siitä, että Herra, sinä olet väkevä ja voimallinen. Herra, että saamme tänä päivänä nähdä ja katsoa, mitä Herra kaikkea sinä olet historiassa tehnyt kansasi hyväksi. Ja kiitos Jeesus siitä, että ne lupaukset, mikä sinä annoit, niin sanoit siellä uudestaan ja uudestaan, että ne on annettu ikuisiksi ajoiksi. Halleluja. Herra, niitä ei ole peruutettu, vaan Herra, ne on voimassa tänä päivänä. Halleluja. Kiitos Jeesus siitä, että Herra, vahvistat ja virvoitat jokaisen katsojan, joka tänäkin iltana on seurannut tätä ohjelmaa. Herra, anna sinä väkevä ylösnousemus voimasi. Herra, täyttää jokaisen uskovan sydämen, että yksikään löysi katsota alaspäin, vaan Herra armosta saisi Herra koroittaa katseensa, nostaa sen sinne, missä tänä päivänä vielä on. Taivas on kirkas ja sinun lupauksesi ovat voimassa ja Herra sinun väkevä ilmestyminen on mahdollinen tänäkin päivänä Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Otan täältä tämän Lähde Jumala -kurkkua. Thank you.
Kiitos Jeesus. Saadaan jatkaa rukousta. Tää nyt. Tähän tempuille. Toimii se. Mä laitan, mutta se, niin kun se laittaa ton, se välähtää, mutta sitten se menee pois. Tässä on jotain. No, ei se mitään. Kiitos Isä. Ylistys ja kunnia. Halleluja. Mulle tuli tää. Tää on itse asiassa semmonen, mitä tää Susette Hätting oli lainannut Jeremian kirjasta tähän Israelin tilanteeseen. Musta 31. Tässä on ihana ensinnäkin lupaus uudesta liitosta. Joo, uudesta liitosta. Kiitos. Jakeesta 31, Jeremia 31. Katso, päivät tulevat, sanoo Herra, jolloin minä teen Israelin heimon ja Juudan heimon kanssa uuden liiton, Brit Hadasha, uusi liitto. En sellaista liittoa kuin se, jonka minä tein heidän isiensä kanssa silloin, kun minä tartuin heidän käteensä ja vein heidät pois Egyptin maasta, ja jonka liiton he ovat rikkoneet, vaikka minä olen ottanut heidät omikseni, sanoo Herra. Vaan tämä on se liitto, jonka minä teen Israelin heimon kanssa niiden päivien tultua, sanoi Herra. Minä panen lakini heidän sisimpäänsä, kirjoitan sen heidän sydämiinsä, ja niin minä olen heidän Jumalansa, ja he ovat minun kansani. Silloin ei toinen opeta toistansa, eikä veli veljänsä sano, että tuntekaa Herra, sillä kaikki he tuntevat minut. Ja sitten mä menen jakeeseen 35. Näin sanoo Herra, joka on pannut auringon valaisemaan päivää, kuun ja tähdet lakiensa mukaan valaisemaan yötä. Hän, joka liikuttaa meren niin, että sen aallot pauhaavat. Herra on hänen nimensä. Ja tämä on nyt kristityille. Jos väistyvät nämä lait minun kasvoni edestä, silloin myös lakkaavat Israelin jälkeläiset olemasta kansa minun kasvoni edessä aineaan. Näin sanoo Herra. Jos voidaan mitata taivaat ylhäällä ja tutkia perustukset alhaalla, silloin vasta minä hylkään Israelin jälkeläiset kaikki, kaiken sen tähden, mitä he ovat tehneet, sanoo Herra. Eli vaikka he ontuisivat molempia jalkojansa, niin Herra on luvannut, että tulee liitetyksi uuteen liittoon. Raamatussa sanotaan, että jäännös on pelastuva, ja sitten toisessa kohdassa sanotaan roomalaiskirjassa, että koko Israel on pelastuva. Mutta me kiitetään siitä, että Jumalan sana sanoo, että jos aurinko ja kuu ja tähdet, nämä lakkaa olemasta ja taivaan lait, niin vasta silloin Herra hylkää Israelin. Eli korvausteologialla ei ole mitään sijaa. Ja me kiitetään siitä, Herra Kallis, että sä oot luvannut Israelille kansallisen herätyksen Jumalan sanan mukaan. Sakarian kirja sanoo luvussa 12, että kun kaikki kansat kääntyy Israelia vastaan, niin Herra vuodattaa Jerusalemin asukasten päälle ja Daavidin sumun päälle armon ja rukouksen hengen. Ja he katsovat minuun, jonka he ovat lävistäneet, ja itkevät häntä kuin aino kaistaan. Niin eikö ole aika selkeää? Ei ole mitään epäselvää. Kiitos Herra siitä, ja kiitos Jeesus näistä messiaanisista juutalaisista sotilaista, että he saa olla siellä valona ja suolana siellä armeijassa. Siunataan heitä, siunataan kaikkia Jeesukseen uskovia Israelissa Jeesuksen Kristuksen nimessä, ja kiitos Herra siitä, että evankeliumi saa levetä siellä kulovalkean tavoin, Herra Kallis. Kiitos Herra, että he ymmärtää sen, että miljoonat kristityt rukoilee heidän puolestaan ympäri maailmaa. Heillä on ystäviä, miljoonia ystäviä. Kiitos Herra siitä, ylistys ja kunnia. Kiitos Herra, rakas, että saamme myöskin julistaa rauhaa Jerusalemille. Ne saavat sydämen ilon, levon ja rauhan, jotka sinua rakastavat. Siunaamme Jerusalemia, Jumalan kaupunkia. Rauha olkoon sinun muuriesi sisäpuolella. Olkoon onni sinun linnoissasi. Veljeni, ystävieni, tähden minä sanon, olkoon sinulla rauha. Herra meidän Jumalamme, huoneen kunnian tähden, me tahdomme etsiä sinun parastasi. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet lempeä, niin kuin imettävä äiti. Näytetään siitä, että Herra haluaa olla lempeä, niin kuin imettävä äiti, joka vaalii lapsiansa. Niin kiitos Herra, että sinä olet antanut myös sanan, että lohduttakaa minun kansani. Sanokaa Jerusalemille, että sen vaivan aika on päättynyt, että sen synnit on sovitettu, sillä se on saanut Herran kädestä kaksinkertaisesti kaikista synneistänsä. Kiitos Jeesus, rakas, että sä oot antanut nämä sanat Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Herra myöskin tästä mahtavasta kristianin opetuksesta, että meidän isämme Abraham kutsuttiin lähtemään maastaan, suvustaan ja isänsä kodista siihen maahan, jonka Herra hänelle osoitti. Ja kiitos Herra, että sen lupauksen ovat voimassa. Minä teen sinusta suuren kansan, niin kuin sä oot tehnytkin. Siunaan sinut ja teen sinun nimesi suureksi, ja sinä olet tuleva siunaukseksi. Kiitos Herra, että Israel on todella ollut siunaukseksi, ja me kiitetään siitä, että olemme saaneet Jumalan sanan ja vapahtajan
Jeesus, siitä, että aina kun Israel otetaan armoihin, niin kuin roomalaiskirja sanoo, niin silloin se on maailmalla elämä kuolleesta ja aina tapahtuu näitä herätyksiä. Kiitos Herra, että sä liität lopun aikana tätä yhtä uutta ihmistä Jeesuksessa, Kristuksessa, mutta myöskin juutalaisten ja kristittyjen välistä yhteyttä. Nythän on ympäri maailmaa rukoillaan ensi viikonloppuna juutalaiset rukoilee kristittyjen puolesta ja kristityt rukoilee Israelin puolesta. Tämähän on ihan ennen kuulumatonta, mitä Herra tekee. Kiitos Jeesus, että teet tällaisia asioita lopun aikana. Herra antaa tällaisia strategisia yhteyksiä. Kiitos Herra siitä, että Abrahamille luvattiin se suoja, siunaus ja maa-alue. Ja kaikki, mikä on Jumalan sanan vastasta, niin se ei kuulu tähän. Me kiitetään Herra siitä. Minä siunaan sen, joka sinua siunaa, ja kiroan, murskaan sen, joka sinua kohtelee halveksuvasti, ylimielisesti tai kalton. Ja sinun siemenessäsi, Messiassa, Kristuksessa, kaikki maailman perhekunnat tulevat siunatuiksi. Kiitos Herra, että sinä julistit Abrahamille evankeliumin etukäteen, ja mekin olemme Abrahamin siementä Jeesuksessa, Kristuksessa. Sitten mä haluan sanoa, mä kuuntelin tänään tosi mahtavan haastattelun, tämmöinen kuin, mä otan sen nimen täältä, koska se on Israelin tämmöinen aivan mulle niin ystävällisen oloinen, mutta se on tosi tiukka kenraali. Hän on nyt vetäytynyt, mä löydän sen täältä varmaan hänen nimensä, Avigdor Gahalani. Avigdor Gahalani. Ja hän oli sellainen esimerkiksi, joka silloin kun oli Jom Kippurin sota, niin ajatelkaa, yhdellä tankilla, siis yksi tankki suhteessa 10 syyrialaista tankkia. Ja sitten häntä haastateltiin siinä, että miten se on mahdollista. Hän sanoi tietysti, että he olivat parempia, heti vähän kotiinpäin. Mutta sitten hän sanoi siitä, että Jumala oli heidän kanssaan. Ja toinen juttu, että kun oli, että he tiesivät, että heillä ei ole ketään, joka siellä on takana. Jos he peräytyy, niin sitten ei ole mitään. Että hän sanoi, että sotilainen pitäisi aina ottaa se kuva omasta kodista mukaan, kotimaan lipusta, että muistaa, minkä puolesta taistelee ja sitten mitä on tapahtunut tämä esimerkiksi, mihin Kristian viittasi, tämän Hamasin verilöylyyn, niin että se antaa sitä. Ja yksi sotilas sanoi, että hän aina suljettaa kirjeitä täällä näin, täällä mukana, että se antaa hänelle näin. Mutta tiedättekö, että IDF, eli Israelin puolustusvoimien tunnuslause on tämä, yksi kenraali sanoi, opin tämän, se on tämä Sakarian kirjasta, ei väellä eikä voimalla, vaan minun hengelläni, sanoi Herra Jumala. Sen tähden ne on voittanut nämä taistelut, koska heillä on se, että se on heidän ainoa turvapaikka. Okei, tietysti he on turvannut nyt hyvin paljon tähän huipputekniikkaan ja sillä tavalla, ja Yhdysvaltojen tukeen ja näin, mutta todellisuudessa Israel on voittanut Herran avulla. Ne on välillä sellaisia tilanteita, että ne ei olisi mitenkään voinut voittaa. Tämäkin sanotaan Avigdor Gahalani, kun hän meni sinne Egyptiin. Hän oli yksi tankissa ja ensimmäinen tankki ammutti ja hän siirtyi toiseen, toinen tankki ammutti ja kolmas. Hänellä ei ollut kartto eikä mitään. Ja kuule, egyptiläiset alkoi perääntyä, että hän on ollut ihan ja hänhän oli vuoden sairaalaskin kauheat palovammat. Mutta se oli musta hienoa, että siinä on Raamatus, puhutaan Raamatus, vaan Israelissa on tämmöinen niinku, että hutspa, niin kuin Suomessa sanotaan sisu, että se on hutspa, tämmöistä hutspaa, se on semmoista henkistä peräänantamattomuutta. Ja se hutspa on juuri se, joka auttaa voittamaan. Että mä uskon, että talvisodassakin suomalaisilla oli tätä sisua, mutta myöskin Jumalan apu. Että muutenhan se ei olisi ollut mahdollista, se voitto. Mutta se vaatii myöskin rukousta, ja nämä ortodoksi juutalaiset on sanonutkin, että he kokee sen, että uskovat rukoilee tai heidän puolestaan rukoillaan. Mutta kiitetään myös siitä, Herra Kallis, kun on nyt paljastunut, että siellä, mikä sen sairaalan nimi on, mulla oli se R-alkeva se sairaala, että siellä on ollut näitä panttivankeja, siellä on löytynyt lasten sitä maitopulloa ja vaikka mitä, niin siellä on niitä panttivankeja, niin, ja nyt ne on siirretty, siellä oli maailman terveysjärjestön vielä joku lääkelaukku ja kaikki. Nyt löytyisi, kun on tietysti piiloutunut sinne, niin kuin tiedetään, sinne sairaaloiden alle. Siitä tulee nyt tämmöinen ristiriitatilanne, että kun sairaanhan on suojattu alue, eihän siellä voi alkaa ammuskelemaan. Mutta kun on tahallaan, se on rakennettu esimerkiksi tämä pääsairaala, minkä alla, niin nehän on rakentanut britit aikoina ja Israel on sen uudistanut. Ja siellä on myöskin pommisuojat laitettu Egyptin varalta, mutta nämä Hamas on ottanut sen haltuun ja sitten niillä on tietysti omat komentokeskukset, me tiedetään tämä. Mutta siellä on nyt niin, että Israel on koittanut siirtää. Siellähän on Israel käynyt aina nämä lääkärit kouluttamassa ja leikkaamassa potilaita.
Ja, mutta nyt he koittaa siirtää näitä pahimmin näitä vammautuneita, tai siis pahimmissa myöskin lapsia Israelin puolelle, koska niiden täytyy kuitenkin saada tuhottua tämä Hamasin komintokeskus. Tämä on aika tulenarkka tilanne. Nythän Israel on taistellut 40 päivää. 40 päivää on Raamatussa hyvin niin kuin semmoinen 40 päivää. Israel on 40 vuotta erämaassa ja siinä on hyvin paljon Raamatussa puhutaan tästä. Mutta nyt se on kääntynyt. Mutta tässä niillä on erittäin voimakas ollut. Aikaisemminhan se on ollut tällainen, että jos on vaikka terrorismi-iskun uhri niin ja terroristit, niin ne on aina hoitanut pahiten loukkaantuneen ensin, vaikka ne olisi kyseessä ollut tämmöinen terroristi, mutta nyt ne ei enää sitä tee, eikä ne pystykään. Että me kiitetään Herra siitä, että sillä tavalla, koska he ei ole täynnä, niin kuin tämä Benjamin Turkia sanoi, että joku tämmöinen Richard Wumprat pystyy, joka on ollut siellä rautaisarjun takana, niin hänellä oli sellainen rakkaus vihollisia kohtaan, mutta uudesti syntymättömiä ei sellaista voi pyytää, mutta ne on erittäin niin kuin harkitsevasti toimia. Kiitos Herra siitä, että autat, että nämä panttivankit löytyy. Herra, me anotaan oikein, siellä yksikin nainen todisti, että yhtäkkiä sanoi vaan hänelle, että mene. Ja hän pääsi lasten kanssa menee, vaikka lasten äiti ammuttiin. Herra, anna tämmöisiä ihme pelastumisia. Herra, kallis, niin kuin Pietarikin, niin vapautettiin sieltä. Niin kiitos Herra, että panttivankit löytää, koska Hamassahan ei edes tiedä enää, missä ne kaikki on. Niin kiitos Herra, siellä on ihan pieniä sylilapsia. Niin kiitos Herra, että Jeesuksen Kristuksen nimessä nämä panttivangit pääsee vapauteen. Herra, anomme sitä Jeesuksen Kristuksen nimessä, että teet tällaisia ihmeitä. Kiitos Herra siitä Jeesuksen nimessä, että voidaan anoa tälle Israelin hallinnolle viisauden ja ilmestyksen henkeä. Niin kuin on tämä menora viisauden ja ilmestyksen henki, neuvon ja voiman henki, Herran henki, Herran pelon henki. Että he pelkää Herraa ja heillä on viisaus käyttää tietoa oikein, että heillä on viisaus tehdä oikeita päätöksiä, että he ei mene niin kuin Ranskan mukaan tai Yhdysvaltojen tai kenenkään mukaan, vaan he toteuttaa sen tehtävän Jeesuksen Kristuksen nimessä, mikä heidän tulee toteuttaa Herran viisaudella. Kiitos Herra, että annat myöskin viisauden näille sotilaille. Kiitos Herra siitä viisaudesta, Herra suojasta, niin kuin sanotaan, että ei väellä eikä voimalla, vaan minun hengelläni, niin kiitos Herra, että autat Jeesuksen Kristuksen nimessä tässä tilanteessa. Siunataan myöskin näitä panttivankien omaisia. Kiitos Herra rakas. Ja koskaan Israelissa ollut holokaustin jälkeen näin pitkää sotaa, niin kiitos Herra, että annat voimia Herran Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Isä siitä. Sovra torevi diotsin kuarema, sovra torevi diotsin kuarema, sakara torevi diotsin kuarema. Kiitos Herra myöskin, että jos täällä Gazan alueella näiden terroristien joukossa on sellaisia tietämättömiä, jotka on manipuloitu niin kuin niissä poliisikuulusteluissa, kävi vähän ilmi, että kaikki ei edes tiennyt, mihin on ryhtymässä, että siellä on tämmöisiä kokeneita, oikein ihan toisella tasolla olevia kanssereita. Niin kiitos Herra, että autat näitä Herra, joiden elämät on tuhoutunut. He on tehnyt pahan virheen, niin kuin rahan perässä lähtenyt tai muusta syystä heidät on manipuloitu. Niin kiitos Herra, että jos on semmoisia, jotka ottaa Jeesuksen vastaan, niin kuin tämä Hamasin poikakin kääntyy, hänestä tuli valtava evankelista, niin kiitos Herra, että varjelet myös Gazan siviilien kohdalla Jeesuksen Kristuksen nimessä. Kiitos Herra siitä, että he hoitaa tämän kuitenkin sillä tyylillä, mikä Lähi-idässä täytyy tehdä. Mutta täytyy sanoa tässä, se oli musta niin hyvä, se sanoi se kenraali, että heistä on tullut liian eurooppalaisia siellä Lähi-idässä, että he on alkanut puhua näille Hamasin terroristeille jiddisiä, eli tällaista eurooppalaista kieltä. Heidän pitää puhua arabiaa, mikä tarkoittaa, että se on pelkästään kieli, vaan mentaliteetti. Että ei voi, koska kyseessä on sellainen porukka, me tiedetään, niin me ei voida olla liian, se ei tämmöinen humanistinen, diplomaattinen tyyli, ei auta siellä. Hänenkin isä oli sanonut, että nyt kuule, kun voitettiin tämä 49 sota, niin nyt meillä on 40 vuotta rauhaa, niin kuule, ei kuule, siinä ei kovin kauan kestänyt, taas tuli sota. Et 2 viikkoa. He ajattelevat, että se on semmoinen hyvä aika, kun Israelissa ei ole sota, kun Israel tarkoittaa Jumala taistelee. Ennen kuin Herra tulee sitten ja tuo todellisen rauhan valtakunnan, niin siellä on loppuun asti on oleva sota. Siellä on näin kuitenkin aina Amalek nousee sukupolvesta sukupolveen. Onko mä jo käyttänyt ajan ennen kuin mä Nyt rukoillaan vielä meidän itsemme puolesta. Tämä halusin laittaa täällä näin. Efesolaiskirjassa, kun me rukoillaan itsemme puolesta, niin meidän tulee rukoilla Jumalan sanaa. Efesolaiskirje, tämä on erittäin hyvä rukous, luvussa 3 ja 14. Paavali on
opettaa meitä tässä. Sen tähden minä notkistan polveni isän edessä, josta kaikki, millä isä on taivaassa ja maan päällä, saa nimensä, että hän kirkkautensa runsauden mukaisesti antaisi teidän sisällisen ihmisenne puolesta voimassa vahvistua hänen henkensä kautta. Me voidaan rukoilla tämä omalla kohdalla, että isä kirkkautensa runsauden mukaisesti antaisi minun sisällisen ihmiseni puolesta voimassa vahvistua hänen henkensä kautta. Ja sitten tämä jatkuu. Ja Kristuksen asua uskon kautta teidän sydämissänne, että te rakkauteen juurtuneina ja perustuneina voisitte kaikkien pyhien kanssa käsittää, mikä leveys ja pituus ja korkeus ja syvyys on, ja oppia tuntemaan Kristuksen rakkauden, joka on kaikkea tietoa ylempänä, että tulisitte täyteen Jumalan kaikkea täyteyttä. Ja 20. Mutta hänelle, joka voi tehdä enemmän, monin verran enemmän kuin kaikki, mitä me anomme tai ymmärrämme, sen voiman mukaan, joka meissä vaikuttaa. Hänelle kunnia seurakunnassa ja Kristuksessa Jeesuksessa kautta kaikkien sukupolvien aina ja iankaikkisesti. Jos sä rukoilet tätä Efesolaiskirjettä lukua 3 ja 14, täällä sanotaan jopa niin, että Herra vaikuttaa Amplifiedin mukaan meissä toimivan voimansa seurauksena, tekee ylenpalttisesti yli kaiken sen, minkä me edes uskallamme tai tohdimme pyytää tai edes ajatella. Hän toteuttaa rukousvastaukset yli äärettömästi, yli korkeimpien rukoustemme, halujemme, ajatustemme, toiveidemme ja unelmiemme. Hänelle olkoon kunnia seurakunnassa ja Kristuksessa Jeesuksessa, sukupolvesta sukupolven. Eli Jeesus tekee enemmän kuin me edes tohdimme pyytää. Enemmän, moni verran kuin meidän pienen muurahaisaivoihin edes, koska hänellä on niin suuret ja hyvät ajatukset meitä kohtaan. Ja tämä sana, kun me rukoillaan sanaa ja näin, niin Raamatus puhutaan, että se sana alkaa vaikuttaa meissä sen, että me rukoillaan Jumalan tahdon mukaan. Ja silloin Jumala vastaa meille, koska Jeesus on luvannut, että kaikki mitä me rukoillaan, usko saaneesi, se tapahtuu sinulle. Ja sitten kun sä rukoilet sanan mukaan, niin sä rukoilet Jumalan tahdon mukaan. Jumalan tahto on Jumalan sana. Ja silloin kun me rukoillaan Jumalan sanaa, me rukoillaan Jumalan tahtoa. Me voidaan ottaa esimerkiksi niin, että otetaan joku Jumalan sanan kohta, niin kuin Asko tästä syövästä parantumisesta hän otti Markus 11.24. Kaikki mitä minä rukoilen ja anon, uskon jo saaneen, niin se tapahtuu minulle. Ja sitten rukoilet kielillä, niin sä rukoilet täydellistä Jumalan tahtoa. Mutta se tilanne, jos on joku ongelma, kompastuskivi, kipukohta, otat sieltä Jumalan sanan lupauksen, niin kuin Kristian otti, mikä Abrahamille annettiin. Abraham ei epäuskossa epäily, vaan vahvistui uskossa antaen kunnian Jumalalle, vaikka inhimillisesti kaikki toivo oli mennyt. Mutta hänellä ei ollut vielä kirjoitettua sana, mutta hänellä oli sanan lupaus. Ja Raamatussa sanotaan näin, että se, joka rakastaa Herran sanaa ja tutkiskelee hänen sanaan päivät ja yöt, on kuin puu vesiojan tykönä, joka antaa hedelmänsä ajallaan, jonka lehti ei lakastu. Kaikki, mitä hän tekee, menestyy. Ja tässä siis kehotetaan siitä, että meidän tulee mietiskellä sanaa, lukea sanaa ja mutista sitä, ottaa joku Jumalan sanan lupaus. Sä voit laittaa vaikka tuonne jääkaappiin tai kaapin oveen ja sitten aina välillä sanoa sitä kohtaa oman elämäsi kohdalle. Koska Raamatus sanotaan, että jos sä sulla tunnustat Jeesuksen Herraksi ja uskot, että Jumala hänet kuolleista herättää, niin sinä pelastut, sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja sun tunnustuksella pelastutaan. Eli tämä sun tunnustus on niin tärkeä. Raamatus puhutaan, että me voitamme Karitsan veren kautta ja sun tunnustuksen kautta, sanan tunnustuksen kautta. Eli meidän tulee summa summarum rukoilla enemmän sanan kohdalla. Jos on esimerkiksi vaikka syöpäsairaus, otat sieltä, minut on parannettu Jeesuksen haavojen kautta. Ja jos on, ja rupeat julistamaan sitä, niin kuin Asko rukoili tätä asiaa, että kaikki mitä rukoilee ja anoo, hän uskoo jo saaneensa, se tapahtuu. Niin jos sä liität sen uskosi Jumalan sanaan, niin silloin ne rukoilet kielillä, niin se auttaa todella paljon, koska muuten me voidaan mennä inhimilliselle liian matalalle tasolle, koska Jumala haluaa tehdä hyvää. Tai talousalueella otat Jumalan sanan lupauksia,
vaikka sen, että sinä Jeesus haluat, että minä kaikessa menestyn ja pysyn terveenä niin kuin sielunikin menestyy. Ihan yksinkertaisesti. Tai tunnustat, että olen parannettu Jeesuksen haavojen kautta. Ja sit toimit myöskin näiden asioiden mukaan. Kiitos Herra, että onko mikä tahansa asia, niin ei ole sellaista ongelmaa, mihin ei Jumalan sanasta löytyisi jotain lupausta, jonka me voidaan tunnustaa elämämme ylle Jeesuksen Kristuksen nimessä. Mielen alueella voi tulla paljon epäilystä, mutta sydämessä on se usko. Kiitos Herra, että autat meitä löytämään, vaikka Googlelta etsit sieltä, että tämmöinen ongelma etsit sieltä, että Raamattu ja joku tällainen näin, sieltä tulee ne lupaukset ja kirjoitat niitä ylös ja alat tunnustaa. Ja siellä on vaikka kuinka paljon, siellä on ihan tuhansia lupauksia, mutta se on niin kuin testamentti. Jos me ei tiedä, mitä testamentissa on, niin sitten me ei osata käyttää niitä lupauksia elämässämme siunaukseksi. Kiitos Herra, että opetat meitä ja olet antanut kaikki mahdolliset välineet, että me tiedämme, mitä meille on luvattu ja mitä me voidaan tunnustaa ja rukoilla myöskin hengessä. Kiitos Herra siitä. Kiitos, että nämä Abrahamille annetut lupaukset, mistä Kristian puunin on lujia ja varmoja, ne ei ole mitään leijut tuolla ilmassa, vaan ne on niin kuin tähdet taivaalla, niin paljon on sinulla olevan jälkeläisiä, niin kiitos Herra siitä Jeesuksen nimessä, että me tunnustetaan näitä sinun hyvyyttäsi, sinun laupeuttasi, sinun rakkauttasi, iloasi, rauhaasi, siunaustasi, menestystäsi, voimaasi ja voiteluasi. Ja kiitos Herra, että meillä on voitto Kristuksessa. Aamen. Hyvä. Glorifika. Paljon. Se no, on täälläkin olla. Mä tuon mikin. Se on elämättä kauhean paljon. En mä osaa. Mä haluaisin olla rohkea. No. Sä oot rohkea. Mä haluaisin olla rohkea. Kaunis on rohkea. Se kanssa se rohkea on koko ajan kuva. Se on paljon elämää on saanut. Ja sillä lailla, tuli uskoon, tuli saa Jeesuksen usko, niin mun elämä on siitä ihan muuttunut. Ja ihan toisenlaista. Mä sanon hirveän paljon. Iloa. Aamen. Tällaisen junnausta paljon. Aamen. Paljon on saanut. Ihan niin kuin äiti kun kuoli, niin mä tulin niin kuin äidin lähdön jälkeen, niin mä sain, mulla puolesta rukoittiin, että mä saisin uskoa. Mä tulin siinä, aloin uskoa ihan Jeesukseen niin kuin ihan niin kuin sillä lailla niin sokeasti, että mä sitä oikein ymmärrän, mutta mä kuitenkin uskoin, että pitää saada synnit anteeksi, pitää saada. Ennen mä ajattelin niin kuin kaikenlaista, että Jeesus, että tää Jumalalla olla tyttökin, että se on poika. Mutta mä oon ihan sokea usko sillä lailla, ja sit sillä lailla, että ei uskoa voi selittää sillä järjellä. Selittää, kun se tulee vaan sydämessä. Se on henkistä. Niin, aamen, juuri näin. Aamen. Sieltä tulee näkemät voitelut. Kauhean arkaina ollut. Aamen. Kiitoksia Emme. Tämä poimittuu varmaan. Aamen. Se poimittuu, mutta enää muu. Sieltä se lähtee. Niin kuin niin, joka kerta sä oot vähän niin voi tulla jo lisää sitä rintoa esiintymistä. Niin poimittuu aina. Joo, jostain tämä aloittaa. Mä en kerran tullut tänne eteen sitten. Joo. Millä? Kumpikin. Niin voitte tulla yhdessä. Kunnat toisten kauniita puheita. Tässä on pimeä. No se voi niin kuin aina vaan päivänä. Joo. Kyllä se on hyvä ilta mennä taas ollut, vaikka tässä on pienempi korukko, mutta se ei ole määrästä kysymys.
mä en halua lukea tätä korjattavaiskirjeen. Toinen korjattavaiskirje jo. Ja oikeastaan se on 5 lukuna 14:15. Sillä Kristuksen rakkaus vaatii meitä, jotka olemme tulleet päätökseen. Yksi on kuollut kaikkien edestä, siis myös kaikki, jotka kuolleet. Ja hän on kuollut kaikkien edestä, että ne, jotka elävät, eivät enää edes itselleen, vaan hänelle, joka heidän edestään on kuollut ylös nousseen. Amen. Mm-hmm. Eli tässä puhutaan kuolemasta, puhutaan itselleen kuolemisesta. Puhutaan siitä, että me ollaan kuolleet itsellemme. Eli se on niin, kuin niin että se on se, kun me ollaan kuitenkin siellä, me ollaan henki, sielu ja ruumis ihmisenä, niin se henki on se määräävä tekijä meidän elämässä. Me ollaan hengellisiä, uudesti syntyneitä, me asuu Jumalan henki meissä jokaisessa ja myöskin Kristus asuu meissä. Ja me tiedetään, että se elämä, Kristuksen elämä virtaa meistä aina ulospäin. Että jos se vaan niin kuin on meissä sisällä koko ajan ja me ei päästä tästä pois, niin se niin kuin alkaa lätäköitymään sinne sisälle ja alkaa haisemaan. Sen takia se puhuu siitä, että me suunnataan niin kuin ulospäin koko ajan. Koko ajan suunnataan ulospäin. Ja sitten toinen kohta, mä otan täältä Jaakobin kirjeen. Tämä on hyvin tuttu kohta. Usko ja teot, ja otetaan muutamassa jakestosta. Toinen Jaakobin kirje ja 14 eteenpäin. Mitä hyötyä veljeni ja myöskin siskoni siitä on, jos joku sanoo itsellään olevan uskon, mutta hänellä ei ole tekoja, eikä kaiketi usko voi häntä pelastaa. Jos veli ja sisar on alastuun jokapäiväistä ravintoa vaille, joku teistä sanoo heille, menkää rauhassa, lämmitelkää ja ravitkaa itsenne, mutta ette anna hänen ruumiin tarpeita, niin mitä hyötyä siitä on? Samoin uskokin, jos sillä ei ole tekoja, on itsestään kuollut. Samoin uskokin, jos sillä ei ole tekoja, on itsestään kuollut. Ja 26 jälkeen sanotaan, sillä niin kuin ruumis ilman henkeä on kuollut, niin myös uskoimman tekoja on kuollut. Yeah. Tämä oikeastaan, mistä mä olen puhunut paljon, että usko täytyy vapauttaa toimivaksi sanoilla. Ja se toimii niin kuin kadulla esimerkiksi tai kaikessa, mihin me kohdataan ihmisiä. Ja se on niin kuin, me vapautetaan se toimivaksi sanoilla, se sydämen usko. Ja myöskin, kun me ajatellaan sitä kokonaisuutta, niin usko täytyy vapauttaa toimivaksi sanoilla ja myöskin teolla. Että me tehdään jotain, koska me ollaan saatu se usko, jokainen on saanut, se on lahja meille, se on meidän sydämessä. Niin kuin Pauli sanoi, että meillä on sama uskon henki, niin kun meillä on sama uskon henki, niin vapautetaan sanolla ja teolla sitä uskon henkeä, mikä asuu meissä. Ja me voidaan täälläkin, me ollaan tänä iltana täällä vapautettu sitä uskoa, kun me ollaan puhuttu. Mutta me vapautetaan vielä paremmin sitä uskon henkeä, kun me kerrotaan ihmisille Jeesuksesta ja pelastumattomille ihmisille. Ja pyritään siihen, että se ihminen pelastuu siinä paikassa. Ja myöskin teos, kaikki mikä tehdään, niin kaikki ne teot, mitä me tehdään. Niin kuin sä äskeisesti luin, että meillä täytyy olla myöskin semmoista lähimmäisen rakkautta. Meillä täytyy olla sitä, että me välitetään toistamme. Ja me myöskin sitten toimitaan sen kautta, ja koska se perustuu Jumalan sanaan. Niin täällä ilmoitettiin, että Jaakobin kirjassa sanottiin, että jos joku teistä sanoo heille menkää, jos joku teistä alasti joka päivä ravintoa vaille. Ja siis sanotaan vaan sille, että me ei vaan rauhassa ja lämmittele ja ravitse itsesi, mutta ei anna heille ruumiin tarpeita. Niin. Mitä hyötyä siitä on? Että se ei perustu. Meidän täytyy ymmärtää, että kaikki toimii sanojen ja tekojen kautta. Että me julistetaan sitä evankeliumia, niin me julistetaan sanan kautta, Jumalan sanan mukaan. Me julistetaan sitä sanaa ihmisille niin, että ne voi vapautua ja ottaa Jeesuksen vastaan. Koska se Jumalan henki, mikä asuu meissä, se vaikuttaa myöskin
niissä kaikissa kohtaamisissa, kun me kohdataan ihmisiä, missä me kohdataan, missä ihmisiä on vaan. Me olemme tuolla kirkon ulkopuolella, täällä on kaikki uskossa, mutta kun me ollaan kirkon ulkopuolella, niin siellä on miljoonia ja miljoonia ihmisiä, jotka on kadotuksen matka. Niille meidän pitää viedä se sana, Jumalan sana, se mikä on sun sydämessä, niin se uskon henki vapautuu. Se vapautuu aina, kun sä avaat suun ja puhumaan Jeesuksen rakkaan. Mä eilen just sanon, esikin heille siellä kirkossa, niin mä sitä, että eikö se ole ihana, kun saa ihmiselle sanoa, että tiesitkö, että Jeesus rakastaa sinua. Siis pelastumattomasti ihmisille sanoa, että tiesitkö, että Jeesus rakastaa. Se on hyvin yksinkertainen sanoa ihmisille, että kun ihminen tulee sieltä vastaan ja pysäyttää sen ihmisen ja sanoo, että tiesitkö, että Jeesus rakastaa sinua. Eikö se ole yksinkertainen sanoa? Hyvin yksinkertainen sana sanoa ihmiselle. Ja se voi olla, että ihminen menee pois, se ei tarvii mitään tai jotain, tai se sanoo, jos se on vaikka ilkeästikin, mutta se jää sen ihmisen sydän, se jää se sana heidän kuitenkin, koska Jeesus rakastaa kaikkia ihmisiä. Ja se sana on hänen sisällä, se on se uskon sana, mitä me saarnataan, se on uskon sana, mitä sä puhut ihmisille. Ja kun sä viet sen sanan eteenpäin, niin se tekee aina sen tehtävän. Raamattu sanoo, että se ei tyhjänä palaa. Se ei palaa tyhjänä se sana, mikä sinun suusta lähtee. Sinun suusta lähtee se sana. Ja sitten kun me puhutaan teosta, niin kaikki mitä me tehdään, kyllä me joudutaan, se on teko myöskin. Me lähdetään täältä aamulla liikkeelle ja mennään viemään se, ajetaan jonnekin autolla jonnekin. Ja missä on ihmisiä. Ja mennään sinne ja aletaan kertoa ihmisille. Se on teko. Se ei ollut siellä kävelemään koko ajan ja toimii siinä. Se on tekoja kaikki, mitä me tehdään. Se on sitä tekoa, mikä Jumala on mielistynyt. Mä uskon ihan varmaan, että Jumala on mielistynyt siinä, että me viedään sanoma kaikkeen maailmaan. Et hän on mielistynyt siihen, kun ihmiset pelastuu. Koska Raamattu sanoo, että kateuteen asti hän halaa jokaista henkeä, mitä olen laittanut ihmiseen. Niin totta kai hän halusi, että kaikki ihmiset tulisi pelastuksi. Ja mä uskon myöskin siihen, että Jumala tulee, mä oon puhunut siitä monta kertaa, että Jumala tulee kokomaan sen suuren viimeisen sadon korjuun. Siis Jumala tulee kokomaan sen, tai Jeesus Kristus, että hän tulee käyttämään Kristuksen ruumista, me ollaan Kristuksen ruumita yksikkönä ja yhdessä, kun ollaan kokoonnuttu yhteen, mutta hän tulee niin kuin käyttämään niitä jokaista. Hän tulee, koska viimeinen herätys tulee, se on alkanut jo, maailmanlaajuinen herätys on alkanut, me nähdään. Koska mä en usko siihen, että kun mä uskon siihen, että Jeesus tulee kohta hakemaan ne pois, että mistä kristitti puhuu. Mä täysin vakuuttunut, että aika on todella vähän. Mutta uskon myöskin siihen, sitä ennen tulee suuri herätys. Tulee suuri herätys, että tulee myöskin tunnustekoja, ihmeitä. Me ollaan ihmeitä ja tunnustekoja täynnä, kun me kuljetaan. Missä me kuljetaan? Me ollaan niin täynnä hänen henkeä, täynnä hänen voimaa. Koska meissä asuu Jumalan voima, niin se voima virtaa meistä koko ajan ulos ja me tullaan näkemään jotain sellaista, mitä kukaan ei ole vielä nähnyt. Vaikka maailmassa on tapahtunut paljon ihmeitä ja on parantunut ja uusia jäseniä ihmisille kasvanut, justiin katon yhden henkilön, mikä oli rukoillut joku amerikkalainen saarnaaja, niin sillä oli ollut 8-vuotias jalaton poika vai tyttö, jompikumpi se oli. 8-vuotias se oli kuitenkin. Tämä saarnaaja yhtäkkiä se oli lopettanut sen saarnaamisen ja herra oli puhunut sille, että se pitää mennä rukoilaisena sen 8-vuotiaan puolesta. Ja siinä oli sellainen henkilö, mikä tätä puhui, niin se oli metrin päässä, niin kuin seuraavassa penkirivissä, siinä metrin päässä. Ja se näki omin silmin, kuinka ne jalat, ensin tuli polvet ja sitten tuli reidet ja sitten tuli jalkaterät ja sitten tuli vielä niihin jalkoihin kasvo kyljet. Että hän näki ne omin silmin.
Et me voidaan tietysti ajatella, että tämä on ihan täysin mahdoton asia, mutta me tullaan näkemään näitä tässä viimeisessä herätyksessä. Valtavia ihmeitä tulee tapahtumaan ja niin kuin siellä puhutaan, kun Filippus meni Samarian kaupunkiin, niin hän saarnasi siellä Jeesuksesta. Hän kertoi Jeesuksesta niille ihmisille, mutta hän teki muutakin. Hän paransi sairaita, hän siellä lähti riivaat ihmistä ulos ja suuria ihmeitä tapahtui Filippuksen käteen kautta. Ja sitten me luetaan sieltä Raamatussa, niin mitä Samariassa tapahtui sen jälkeen, kun hän oli kertonut Jeesuksesta ja parantunut sairaita sitä valtavasti, niin tuli suuri ilo siihen kaupunkiin. Suuri ilo tulee maailmaan siinä hetkessä, kun alkaa tapahtumaan tätä kaikkea. Herra haluaa käyttää meitä jokaista, ei vaan jotain, vaan meitä kaikkia. Me ollaan kaikki Jumalan lapsia, erillisiä. Hän tulee meitä jokaista käyttää tässä suuressa viimeisessä herätyksessä. Ja mä oon vakuuttunut siitä asiasta, että se tulee tapahtumaan ennen kuin Jeesus tulee hakemaan meille. Mutta kun ajatellaan tämä aika jana, niin kuinka me nähdään tämä maailman henki ja me nähdään, mitä maailmassa tapahtuu koko aika, niin aikaa on todella vähän. Todella vähän. Se on, mä uskon, että se on hyvin, hyvin lyhyt ja nopea herätys. Ja tulee se suurin sadonkorjuu. Koko maailman laajasti tulee kerättyä ihmiset sisälle Jumalan valtakuntaan. Mutta se ei ole pitkä, se ei ole vuositolkulla oleva juttu, vaan se on hyvin lyhyt. Se on hyvin lyhyt, mutta se suurimmat on ne ihmeet, mitä tapahtuu siinä aikana. Ja ne on aina suuri ihme, kun ihminen pelastuu. Se on kaikkein suurin ihme, kun ihminen pelastuu. Mutta myöskin ihan fyysisiä parantumisia tulee tapahtumaan. Aamen. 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 Aamen.